Tervehdys. Tässä on pikkuisen kyselty, miksi torstaina liputettiin arvatenkin siksi, että YK:n portugalilainen pääsihteeri Antonio Guterres katsoi parhaaksi matkustaa Venäjän Kaasaniin kättelemään presidentti Vladimir Putinia. Syynä oli tietysti tämä niin kutsuttujen BRICS-maiden tapaaminen, eli Brasilia, Venäjä, Intia, Kiina ja Etelä-Afrikka. Jostakin syystä tässä kokouksessa ei nähty suomalaisia kirjeenvaihtajia tai suomalaismedian läsnäoloa. On tietysti totta, että suuri osa suomalaisista toimittajista on vetäytynyt tai jopa heitetty ulos Venäjältä, mutta niitäkään, jotka vielä siellä olevat, ei pahemmin paikalla näkynyt. Sen sijaan katsoin kyllä, kun BBC:n toimittaja Steve Rosenberg kansainvälisessä lehdistötilaisuudessa haastoi presidentti Putinia Venäjän toimista Ukrainassa. No, Pohjois-Korean joukkoja Venäjällä vain sivuttiin. Ja onhan tässä sellainen pieni toivon kipinä vielä, että jospa ne eivät olisikaan matkalla Ukrainaan, vaan Moskovaan. Täällä kotimaassa Tilastokeskus arvioi, että maahanmuutto saattaa pysäyttää Suomen väestön vähenemisen, ja kaikista päinvastaisistakin puheista huolimatta maahanmuutto kasvaa nyt nopeammin kuin koskaan. Näyttäisi siltä, että jos tämä 40 000 maahantulijan vuositahti jatkuu, niin vuonna 2040 meitä on jo 6 miljoonaa. No, keskustan kansanedustaja Pekka Aittakumpu loikkasi perussuomalaisiin, ja perussuomalaiset ovat juhlineet tätä, mutta ei keskustassakaan enää mökötetä. Nimittäin torstaina kekrijuhliaan viettäneet keskustalaiset olivat yllättäen huomanneet, että kun eduskuntaryhmän konservatiivisin jäsen loikkaa perussuomalaisiin, niin siinähän sitten kumpikin eduskuntaryhmä keskimäärin liberalisoituu. Ensi viikolla olisi sitten pyhäinpäivä, ja täällä eduskunnassa se tarkoittaa perinteisesti sitä, että istuntoja ei ole, eduskunta on siis kiinni. Mutta ei hätää, kansanedustajat eivät suinkaan laiskottele. Tälle viikolle on perinteisesti aseteltu muun muassa Pohjoismaiden neuvoston kokous. Tällä kertaa se on Islannissa, ja muutenkin tässähän on sopiva tilaisuus matkailla, nimittäin presidentti Alexander Stubbin mukana Kiinaan. Muun muassa Kiinaan matkustaa joukko kansanedustajia. Matkassa on myös tuore tai tuleva Espoon kaupunginjohtaja Kai Mykkänen. Eli olkaa huoletta, edustajamme ovat siis töissä. No, kelloja meidänkin pitäisi muistaa kääntää sunnuntai aamuna. Jos ette vielä sitä muistisääntöä muista, niin tunti taaksepäin, eli kesää kohti.